Tervehdys täältä Töölönlahden kupeesta lähes merirajalta. Siis tässä on nyt pari päivää mennyt sitä pohtiessa, että mitä jos Venäjä tarkistaa merirajojaan. Meillä on tapana sanoa, että ei meihin voi mitenkään vaikuttaa tai varsinkaan hybridi vaikuttaa, mutta ans katsoa, kun Venäjän media löytää jostain epämääräiseltä nettisivulta jonkun vielä epämääräisemmän suunnitelman, niin täällä jotkut jo kiipeilevät pitkin seiniä ja ei paikkaakaan, kun ollaan jo lopettamassa laivaliikennettä Kotkan ja Haminan satamiin, ikään kuin kaikilla muillakin mailla ei olisi merirajoja. Jos nyt Venäjä keksisi vaikka tarkistaa sille nykyisin kuuluvan Suursaaren merirajaa, niin kyllä siinä aika pian tulee vastaan myös Kotkan Haapasaaren aluevedet ja se siitä projektista sitten. Koska kilpailu televisioalalla tunnetusti kovenee, on aika ottaa käyttöön myös kovempia kilpailukeinoja säätiedotus merenkulkijoille. Suomenlahden itäosa, kaakkoistuulta 4-8 metriä sekunnissa, hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla, Kotkarankki 18, itä 5, ohutta yläpilveä 25. Moni on hämmästellyt tässä sitä, että miksi ihmeessä Yleisradion eurovaalitentit television puolellakin keskeytyvät merisäähän. No, tässä on kyseessä ikivanha ja klassinen porttiteoria, nimittäin tunnetusti suositun merisään avulla yritetään saada kansakunta kiinnostumaan myös meren takaisista asioista, eipä aikaakaan kun eurovaalit ovat edessä. Ennakkoäänestys alkaa jo ensi viikolla. Nyt kun jääkiekon maailmanmestaruuskisat ovat ainakin Suomen kannalta ohi, voimme taas keskittyä muihin asioihin, mutta keskittykäämme vielä toviksi fokusointiin. On näet laajemminkin syytä kysyä, että mitä järkeä on siinä, että hankkiutuu täysin merkityksettömässä ottelussa hävitun ottelun loppuhetkillä pelikieltoon siitä turnauksen tärkeimmästä matsista järkeä, varsinkaan jos sattuu olemaan kyseisen joukkueen kapteeni. No, joka tapauksessa lopputulos oli Suomelle kunniallinen exit tai skip the right games, niin kuin Tami sanoisi.